Viimeisenä Viekas Live-kautena 2023 torjunta keskittyi 2 toimintatapaan. Kausilla 22 ja 23 havaituissa kohteissa pyrittiin 3 torjuntakertaan kauden aikana, sen jo aiemmin havaitun tehoavuuden vuoksi. Kohteissa, joissa oli jo aiempina kausina toteutettu laaja-alainen niitto, suoritettiin nyt valikoivaa kohdennettua niittoa ja kitkentää. Tarkoituksena poistaa vain jättipalsamia ja tukea muun kasviston palautumista jättipalsamin vuosien mittaan valtaamille alueille. Seuraavassa esimerkki edellä mainitusta torjuntamallista ja sen vaikutuksista. 2 kauden ajan siimaus noin kuukauden välein, tämän jälkeen kohdennettu niitto ja kitkentä seuraavat 2 kautta. Muutos ja vaikutukset huomattavat. Jättipalsamin onnistuneen torjunnan johdosta myös luonnon monimuotoisuus on lisääntynyt. Jättipalsamin sijaan alueella kasvavat nyt muun muassa rohtovirmajuuri, mesiangervo, takiainen, heinäkasvit, matarat, keltakannusruoho, väinönputki, maitohorsma, hiirenvirna, ranta-alpi ja useat muut lajit. Muutos on todella suuri verrattuna alueen tilaan vain 3 vuotta aiemmin. 2020. Pölyttäjät, kuten mehiläiset, perhoset ja kimalaiset, ovat tärkeitä ekosysteemien toiminnalle. Jättipalsami voi kilpailla alkuperäisten kasvilajien kanssa, ja sen nopea kasvu ja leviäminen voivat muuttaa paikallisia kasvillisuusyhteisöjä. Jos jättipalsami leviää alueella, se voi vaikuttaa paikallisiin pölyttäjiin, kun ne saattavat suosia jättipalsamia muiden kasvien sijaan. Tämä voi heikentää paikallista monimuotoisuutta ja vaikuttaa ekosysteemin tasapainoon. Siksi on tärkeää seurata ja hallita vieraslajien leviämistä sekä ylläpitää pölyttäjien monimuotoisuutta tukemalla paikallisten kasvilajien kasvua ja säilyttämällä niiden luonnollisia elinympäristöjä. Jättipalsamin torjunnalla pyritään palauttamaan luonnossa aiemmin vallinnutta tilaa, kuten tässä ruovikko. Ruovikot ovat monimuotoisia elinympäristöjä, jotka ovat elintärkeitä monille lintulajeille. Vuodesta 2017 alkaen tehty jättipalsamin torjuntatyö on osoittanut, että eri alueiden asettamista rajoituksista riippuen jättipalsami voidaan poistaa tai sen leviämistä voidaan hallita. Alueellinen seuranta ja sen pohjalta määritellyt toimet ovat tässä avainasemassa. Riihimäen kaupungin puistopalvelut tulee jatkamaan Viekas-hankkeen viitoittamalla tiellä jättipalsamin torjuntaa.